Näkiks jengi, näkiks nää äijät tuohon keikan? Näittekö te keikkaa? Katoinko me sitä keikkaa? Ei kun mä olin siinä Sossen pöydän takapää heilomassa. Näytit sä niille mitään? Et sä näyttänyt niille mitään? Näytittekö te mitään? Ei ne nähny. Jotkut näki, mut jotkut ei. Oliks se olla jotain VIP-passi? Myit sä jotain pay-per-view-passeja, et jotkut näki ja jotkut en ei? En mä myynyt yhtään mitään. Ensinnäkin paljon se pyys niistä. Mä tarvii osuuden tästä kaikesta ja tästä ei oo ollu mitään puhetta. Minkä tää menee suoraan Team Agency ja Jussi Lainen. Jos sä striimaat tän keikan, tiedät sä jengille tonne, me tarvitaan bänkkiä siitä tähän tapahtumaan. Ja tästä olisi pitänyt keskustella aiemmin. Tää homma, okay. Tiedätkö, kun kirjasti, että sä itse asiassa et saa mitään ilmaista kontenttia enää tän enempää, tiedätkö? Okei, okay, nyt se on siitä, okay. meni budjetti yli. Okay. Meidän pitää okay, jatkaa tämän. Myöhemmin. Okei, okay, me jatkaa, okei. Okay. Ai vittu. Toi on tosi paha chat. Chat. Milloin uut musaa? Parin päivän päästä. Siis milloin? Puoli pois, parin päivän päästä. Perjantai. Anna tähän se käsi. Anna se käsi nyt tähän. Ah. Mikä se oli se biisin nimi? Fotogeeninen. Okei. Okay. Fotogeeninen perjantai. Okei. Okay. Hei, onko puita? Mitä? Puita. Takkaan puita. Onko? Takkaan, onko puita? Puita. Puita. No ei kyllä ole. Mitä saa mitään takkaa? Hyvä! Ai nyt lähdetään Eskiin! Okei! Toi on jotenkin ihan vittu hähä. Mut tästä ei tuu bo... Tää on keskiviikkoilta. Täällä on enemmän jengiä kuin vittu jäähallissa. Tää on ihan vitun täynnä tää vessu. Hei vessu! Ei, ei. On hyvä meininki! On vitun hyvä meininki! On hyvä meininki! Gettomasan paras biisi! Lössi! Jälkeenkään! Lössi! Okei, okay, kiitos haastattelusta! Toi Lössi on pitun liian sairas. Toi leki liian pitun sairas. Lössi! Ei oo Lössi tää. Sam, ei oo Lössi. Hei, anteeksi. Mikä on Gettomasan paras biisi? En mä tiedä. Okei. Okay. Oikeesti Lössi. Sam, Lössi! Mä en pysty päästään livestä irti. Mä kysyn Allolta. Allu! Haluat tulla heittää liveä nopea läpät? No, what up? No miten meni keikka? Ihan hyvin, paita vähän hiessä. Olis menossa vaihtamaan kammoja tohon autoon. Miten äijän mielestä? No, mä katoin siitä takaa, mä katoin kuolevaisten puolelta. Aika hyvä meininki. On parannettavaa vähän. Onko? On vähän. No, mitä? No, äijän flow kusi vähän teensä. Ai flow kusi? Me tarvitaan, että Kirdes tulee haamu kirjoittamaan seuraavat biisit, niin ei flow kusi enää ensi vuonna, kun tullaan tänne. No, saanko tulla? Kyllä sä voit tulla. Mut niitten pitää olla sit hittejä, bro. No tehdään biisi, teet, niin, koska tiedät, että jos ne ei oo hittejä, niin me ei voida tulla tänne enää uudestaan esiintymään. Mut yhden jutun mä voin tehdä vielä. Reijo! Voi vittu. Tuo on tosi huono. Tuo on tosi huono setti. Voi helveti helveti. Kokeillaan uudestaan. Kokeillaan uudestaan. Hei! Voitteko huutaa munkaan? Reijo! Reijo!
Vähän testomme. Okei, nyt mä oon olannut itteni ihan tarpeeksi. Nyt mä oon olannut itteni ihan vittu tarpeeksi. Oikeesti mä lupaan tämän. Mut tosta ei oteta klippiä oikeesti. Chat. Voitteko... Chat. Mua hävettää ihan vitusti huomenna. Huomenna hävettää. Jalko tässä. Morjesta. Mitä se jätkä? Ei mitään. Anna hali. Moi sätti. On hyvä. Mikä meininki? Oliko hyvä oli keikka? Hyvä. Mulla on live tässä. Haittaaksä? Mä katon sitä tällä hetkellä. Aa. Ihan vitun leso kattoo keikalla liveä. On erittäin hyvä. Averake viiveri vaan. Onks ollut liian myötähän täällistä settiä? Ei. Okei. Okay. No en mä poista bodyin. Poistan ihan vitusti. Mut tota... Mikä oli äijän mielestä niinku paras biisi silleen keikalla? Kenen keikalla? Lasan keikalla. Ehkä se uusi. Vai jälkeenkään? Joo. Hei anteeks! Onks teet tulta? Onks teet tulta? Mitä? Onks teet tulta? Tulta! Olkohan pittu löytyy? Ai! Hei, onko puita? Mitä? Puita! Takkaan puita! Onko? Takkaan, onko puita? Puita! Puita! No ei kyllä on! Pitäis lämmittää takka! Hyvä! Ai nyt lähdetään Eskiin! Okei! Toi on jotenkin ihan vittu hähä. Mut tästä ei tuu body, mä lupaan tän. Vittu, että saa vielä itse. Mistä täältä nyt pääs kokeen? Tää meininki. Bam. Ette koskaan jaa näitä klippejä mihinkään sosiaalisessa mediassa. Ei kun kivi nostaa kaikille pohjalla, jolla ei oo mili. Niiden pääsi pidemmälle, miltä piti koskaan. Siis mun ois pitänyt pysyä sen kaa oikeesti. Mun ois pitänyt pysyä tuon Hassen kaa. Mun ei ois pitänyt lähteä tänne. Tää menee liian vaikeeksi. Kattokaa sitä äijää. Ketään ei. Ketään ei, ketään ei kiinnosta. Onko hyvä meininki? On vitus hyvä meininki. On hyvä meininki. Kettomasan paras biisi. Lössi, jälkeenkään. Lössi. Okei, kiitos haastattelusta. Toi Lössi on pitun liian sairas. Toi leki liian pitun sairas. Eikö vaan minä oon? Mä et sä varmaan. No vittu, heti kun äijin ne tunnistaa. Vittu, noin muijat ei tunnistanu mua. No en oo. Onks teet tuulta? Joo, on hyvä. Nyt autetaan. Ota kuva, saata viime. Mä juon nyt vettä. Oh.